Joo, eli Selkokeskushan on selkokielen asiantuntijakeskus ja se on osa Kehitysvammaliittoa. Eli ollaan siis voittoa tavoittelematon järjestö täällä Kehitysvammaliitossa. Ja meidän tehtävä on edistää selkokieltä yhteiskunnassa. Eli tavoite on se, että mahdollisimman monet ihmiset ja tahot oppis kirjoittamaan ja puhumaan selkokieltä ja sitten käyttäisi sitä eri paikoissa, jotta kaikki selkokieltä tarvitsevat ihmiset pystyisivät sitten osallistumaan yhteiskunnan toimintaan. Mutta meillä on selkokielen neuvottelukunta. Se on laaja yhteistyöverkosto, jonka yhteinen tavoite on edistää selkokieltä yhteiskunnassa. Siellä on jäseninä tällä hetkellä noin 60 eri tahoa. Esimerkiksi oppilaitoksia, medioita, viranomaisia, hyvinvointialueita ja muita tahoja. Eli aika paljon yhteistyötä tehdään erilaisten tahojen kanssa. Tän viestitään paljon selkokielestä, selkokirjoista. Halutaan, että mahdollisimman monet ihmiset tietää, että mitä on ylipäätään selkokieli ja selkokirjat. Kehitetään selkokieltä ja julkaistaan meidän nettisivuilla selkokielen ohjeita, että miten voi kirjoittaa selkokieltä, miten voi puhua selkokieltä. Meillä on selkokielinen sanomalehti Selkosanomat. Sitä julkaistaan netissä ihan ilmaiseksi. Siellä ilmestyy artikkeleita ja juttuja. On aiheena esimerkiksi Suomen ja maailman tapahtumat, arkipäivää, urheilu, kulttuuri. Sitten tärkeän Selkokeskuksen palvelu on Selkotunnus. Eli Selkokeskus myöntää ihan ilmaisen selkotunnuksen sellaisille teksteille, jotka noudattaa selkokielen periaatteita ja tämän tyyppiset asiat. Joo, no voisi sanoa, että ehkä suurin haaste on se, että Selkokeskus on tosi pieni. Että meillä on 4 työntekijää, jotka on ihan 100%:sella työajalla ja sitten pari osa-aikaista. Tai ihmiset luulee, että meillä on iso keskus, missä on vaikka 50 tai edes 10 ihmistä töissä, mutta todellisuus on vähän erilainen valitettavasti. Ja sitten tuosta selkokirjallisuudesta, niin tuossa 2024 vuoden alussa poistettiin kirjastoilta vähälevikkisen laatukirjallisuuden ostotuki, ja sillä kirjastot oli pystynyt ostamaan kirjastoihin esimerkiksi selkokirjoja ja muita kirjoja, joita pidetään vähälevikkisinä. Niin toi ei ole siis meihin kohdistuva tuki varsinaisesti, mutta selkokirjallisuudelle on tosi huono asia, että kirjastot pystyy sitten jatkossa ostamaan vähemmän niitä selkokirjoja sinne. Mutta onneksi Suomessa on selkokirjallisuudelle myös toinen tukimuoto, nimittäin tämä selkokirjallisuuden valtionavustus, jota myöntää se selkokirjatyöryhmä, jonka tuossa aikaisemmin mainitsin. Ja tähän avustukseen tuli itse asiassa nyt vähän lisää rahaa tänä vuonna. Et se oli todella mukava ja hieno yllätys, kun tiedetään, mitä kaikkia leikkauksia nyt tällä hetkellä on menossa. Toikin on hyvä kysymys ja ainakaan tällä hetkellä se ei ole uhka, mutta toki on vaikea sanoa sitten, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Viime vuonna oli aika paljon erilaisia pieniä hankkeita ja tutkimuksia, joissa selvitettiin, että kuinka hyvin tekoäly osaa tehdä selkokielistä tekstiä. Ja niissä kokeiluissa oli mukana tekoälyn asiantuntijoita ja selkokielen asiantuntijoita. Ja siinä selvisi, että ainakaan vielä tällä hetkellä tekoäly ei pysty tuottamaan selkokielistä tekstiä. Se varmaan johtuu osittain siitä, kun tekee selkokielistä tekstiä, niin siinä pitää usein vaihtaa asioiden esittämisjärjestystä, vähän ehkä karsia jotain tietoa, lisätä sinne jotain tietoa ja aina miettiä sitä, että kuka on se meidän lukija ja mitä tietoa se nyt tarvitsee
tästä aiheesta, niin ainakaan tällä hetkellä se tekoäly ei vielä siihen pysty, että se pystyy ehkä tekemään semmoisia pieniä helpotuksia, että vaihtamaan vaikka joitain sanoja vähän helpommiksi, joitain kielen rakenteita helpommiksi, eli se on semmoista aika pintapuolista. Ja hyvähän se on, jos sitä pystyy apuna käyttämään sitten jossain vaiheessa. Että siitä olisi enemmän hyötyä kuin haittaa. Sinnekin kannattaa lukea tosi paljon erilaisia selkokielisiä tekstejä. Varmaan tiedättekin, että meidän nettisivuillehan on koottu niitä sinne aiheiden mukaan tietotekstejä ja sitten toki myös selkokirjoja, oppimateriaaleja ja muita kirjastoista löytyy aika hyvin. Ja kannattaa katsoa monen eri tekijän tekstejä, koska sitten saa vähän kuvaa vielä siitä, että minkä tyyppisiä ne siellä oikein on. Ja niinhän sitten se avautuu kaikista parhaiten, että mitä se selkokieli nyt onkaan. Ja sitten jos aihe kiinnostaa tosi paljon, niin sitten kannattaa myös niitä teoriakirjoja lueskella. Ja harjoitteluun selkokeskukseen voi yrittää myös hakea. Meillä ei ole yleensä mitään avointa hakua, mutta jos lähettää sähköpostia, niin sitten asia voi edetä, jos hyvin käy. Itsehän tulin selkokeskukseen ensin harjoitteluun ja täällä on vieläkin. Kiitos. Kiitoksia. No niin, kiitos paljon. Jatkoa. Kiitos, moikka. Kiitos samoin. Heippa.